Paitoja, mitä näistä ottais? Minkä takia ne ei oo pistänyt markkinoille mun merkkipaitoja, se mikä näkyy mulla introssa? Mä haluan, että niitä pistetään täällä myyntiin. Mitä? Eiks kontentin tuottaja saa vaatteita ostella tai suunnitella niitä? Ja ei kyllä, meikäläinen ei ajatellut ihan kanavalleen pistää mitään huppareita myyntiin. En ole sellainen ihminen. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon X Arslokke-haasteen pariin. Viime kerralla mentiin Pokeball Factoryin ja meikäläinen nyt teleporttasi tänne Pokemon Centeriin, koska mun on ikäänä hiilaamassa. Niin heti kun tää video nytten alkaa, niin tässä varmaan tuohon infoboksiin tulee laittamaan jotain juttua aiheesta Pokemon Ultra Sun ja Ultra Moon uudet jutut, ja niistä saadaan kysyä katsoja kysymykset, koska meikäläinen sai tässä äskettäin tietää kaverilta, koska mä rekordaan siis nyt toisen jakson putkeen, 25. jälkeen suoraan, niin sain tietää häneltä, että Ultrasunista ja Ultramoonista olisi tullut joku laikainen kakku pala, että jotain infoa, niin meikäläinenhän sitten pisti tämän korvaan, tämän mietintämyssyn alle ja muistioon ja että siitä varmaan tulee katsoa kysymyksiä jotain infoakin, koska meikään ei tosiaankaan tiedä, mistä ne tekee juttuja, niin mä en voi sanoa. Joten pitämättä puhetta, mennäänpäs nyt tälle uudelle röytelle vihdoinkin, kun minä nyt en osaa mitään selittää. Eli jotain Ultrasunia, Ultramoonia juttua, niin kyselen niitä sitten varmaan katsoa kysymyksiä tässä videolla. Että mitä mieltä olette siitä jutusta ja siitä ja siitä ja siitä. Brunway, route 15. Tämän routen tiedetään siitä, että tämä on todella syksyinen. Ja tämmöisen lehtikasanalta löytyy vaikka mitä hienoja löytöjä. Tämä, route on mun mielestä tosi kiva route. Ylläri! Mä tiedän, että sä et kutsunut mun, mutta tässä mä oon. Mä sain sut vai mitä? No, mä en itse asiassa tiennytkään, että sä olit siinä. Arvon herra Silas. Quagsire. Swagsire. Syksy. Tuo kuukausi, jolloin koulut on kiiresiä, startanneet ja lähestymme joulua. Itse asiassa nyt kun katsotte tätä, niin jouluun on pari kuukautta enää. Joulua mä odotan kyllä siinä mielessä, että mä pääsen intistä kotiin ja pääsen jatkamaan elämääni ja YouTubea taas normaaliin tahtiin, ettei tarvi odottaa joka viikonloppuna uutta videota. Onneksi armeijan ansiosta mä oon pystynyt viikonloppuisin näitä videoita lattaamaan, koska en muuten kykenisi asiaan. Ja sit tulee tommonen. Bear Arctic. Icicle Crash. Tekee liikaa. Tuodaan kadolla me vaan sisään. Tommonen iso jääkarhu pistää meille hanttiin. Se vaihto iskuakin. Se on fiksu kaveri. Mutta se ei oo niin fiksu, että se kestää surffia. Harmillista, että Sonissa ja muissa ei käytetty että treeneri pistää ton megakiven ja käyttää se vaan suoraan teleporttaa siihen, miten se mega kehittyy. Voisivatpa Ultrasunissa ja Ultramoonissa vaikka tehdä sen uudistuksen. Tätä vasta onkin todella viisasta tehdä Icicle Crashia. Frostcavernista mä oikein odotan, että mitä mä tuun nappaamaan Encounteriksi sieltä. Se kiehtoo mua, koska siellä on tosi hyviä jääpoksuja, ja jääpokemonista suuri osa on mun lemppareita, niin mitä sieltä löytyy, niin odotan kyllä suuresti, kenet minä sieltä tulen saamaan. Musta tältäkin rautalta pitäisi napata Encounteri, tältä Brunwaylta.
mutta meillä se on mitään harmaatakaan aavistusta, että mitä tulen tästä röyteltä nappaamaan kautta, mitä täällä on, mä en muista kunnolla. Sen mä muistan, että täällä olisi pumpkabuuta. Ja se olisi aika sopivaan hetkeen, nimittäin tässä on lokakuun lopussa onkin tuo Halloween, ja meikään ei ottanut mitään kauhuspesiaalia sen jälkeen, kun meikään meni tekemään sen aika nolon väännöksen tuosta Lavender Townista. Se oli kyllä vähän aikamoinen floppi vääntö, mutta silti se on yksi katsotuimpia videoita mun kanavalla. Mä häpeän sitä videota. Mä en halua kääntyä katsomaan sitä enää. Niin en halua. Double Edge. Chimeko. Älä Psywave tee paljon. Huhhuh. Et sentään. Fuego aina kun lähetään nyt vaihtopenkille, se ei saa toimia. Voittaa tai häviää. Pokepallo pysyy pyöreänä. Pokepallo muuttuu kohta neliskulmaiseksi, jos sinä rupeat hokemaan tuota. Käydään nopea hiilinki tekemässä. Noin. Takaisin täällä. Brunveillä ja niin mennäs tänne hakemaan Maria. Leppa Berry. Maria, joka antaa 10 battle PP:tä, eli powerpointtia näille iskuille takaisin. Se on niinku Ether ja Max Elixirit. Niinku ne Elixirit ja Etherit toimii samalla tavalla. Wow, älä tuu mun kimppuun noi. No itse sä olit lehtikasan alla. Sulle tulee myönä kuume siellä. Sä oot vähän töhö. Dean. Watchhawk. Miruhawk. Näitä generaatioiden orjaotuksia on ollut jokaisesta generaatiosta me tunnistamme tuollaisen otuksen. Ja ekassa sukupolvessa tietenkin Raticate, tokassa sukupolvessa on Furret, Linoon neljännessä on tuo Bibarel, vitosessa on Watchhawk, kutosessa on Diggersby ja seiskassa on sitten Gumshoes. Ja Alolan Raticate, koska sekin päätettiin sitten vääntäistä Dark Normal-tyypin rottakoppoa. Seedora. Onneksi ei Kingdra. Mä ainakaan minä ikinä kalastaa tässä pelissä vielä horsiita tai jotain vastaavaa, josta tulisi sitten Kingdra-tiimiin. Sitä ei koskaan tiedä, koska meikäläisen tiimi pysyy aika pysynyt nyt pitkään aikaa aina samanlaisena nyt tässä läpipelussa, niin mä voisin nähdä, että tää joukkue pääsisi aika pitkälle tässä läpipelussa, ellei nyt mitään critical hittejä ja munkkisuorituksia, one hit KO-iskuja tulee revin meidän tiimiä yksi kerrallaan palasiksi. Swoobatti tulee, niin kokeillaan nyt sitä Thunderbolttia kerrankin, kun sellainen on hommattu ja osaamme käyttää sitä. Thunderbolt. Älä aloita. Emme anna sinun aloittaa. Mennämme vähän takaisin. Ellemme flintsaanut tässä. Hyvä. Emme flintsaantuneet. Se on hyvä asia. Haha, mä taisin olla se, joka tuli yllättyneeksi. Kyllä. Sinä yllätyit pahasti, ilmeisesti. Oliks täällä mitään enempää? Mut tossa taitaa olla esine kyllä. Revive. Myyntitavaraa. Mutta tämä route antaa tosi paljon siis syysfiiliksiä ihmisille. Ja tämä on aika hieno route, mun mielestä. Mitäs täältä nyt sitten tulee? Mait hienoa ainakin. No se ei nyt kyllä encounteriksi oikein kiehdo. Ei oikein mait hienoa encounteriksi kiehdo.
Koska tässä lukessahan minä saan päättää encounter, mutta nuslokessa se pitää ottaa heti ensimmäinen encounter, mikä vastaan tulee. Minun säännöissä se on vähän vapaa valintainen. Mutta jos sä tapaat sen, niin sit sä et saa ottaa sitä, vaikka sä olisit tahtonutkin jälkikäteen sitä. Sitten sen jälkikäteen halunnut. Expahan tulisi, jos me hakattais näitä, mutta sitten ainakaan maithienaa saatais, niin sillä tavalla. Mutta aletaan jättää se encounterin pyydystäminen myöhempään vaiheeseen, sillä meillä on routea vielä aika paljon kesken. Ja näitä otteleita tulee nyt näitä kaikkialta. Jos minä olisi yksi benefaktori, niin en olisi Pokemon Rangeri. Sinä olisit Puska Jussi, koska te tuotte lehtikasojen alta tai puskista. Gabite. Ainoilla Pokemon Rangereilla on aina näin siistit Pokemonit, semmoset mitä niinku normaalisti äijät heittäis. Muutenkin tässä pelissä on aika paljon näitä... Tämä Pokemonin monipuolisuus generaatioissa ja kaikissa muissa... Näitä Pokemonia tässä aika paljon. Kun nyt otetaan huomioon, niin näitähän on ihan perusti nyt. Tässä pelissä ainakin, mutta salissa ja muunissa se... suppeutettiin se, mikä vähän nyt... Ei vähän nihkeeksi se myös asia, että se National Dexi ei ollut siinä. Mutta siinä Dexissä on nyt 400 Pokemonia siinä... Ultrasunissa ja Ultramoonissa, niin... se on hyvä. Napata encounteri tästä myöhemmin, mutta... nyt me haluamme ylittää vain normaalisti tämän joen ja tutkia asioita. Ja siinä on PP-appi. Jos joku meidän tiimillä ottaa semmoisen 5 PP:n hyökkäyksen, niin sitten niihin sitten buffitaan noita PP-appeja liigaa varten. Hyvä niitäkin olla. Se oli tyhjä. Sekin oli tyhjä. Kaikki on tyhjää. Ja joen toiselle puolelle on turha mennä, koska siinä on kiviä. Mutta minähän voisin työntää ne kivet vaikka syrjään, jos minä saisin päättää. Ja pääsisin vaikka minne vain haluan, mutta en vain pääse. Ja siinä on treeneri taas. Hei! Tulitkos haastattelemaan minua? Ei kun tulin matsaamaan ilmeisesti, kun sä nyt Puska Jussi hyppäsit siihen eteen. Pedro! Pedro Puska Jussi! Vileplume. Vileplume. Ilkeä kukkanen. Oletko sinä nyt noin ilkeä kumminkaan? Olet tuommoinen rufleesia kukka. Ajat sama asia mitä Venusaurin Bebassa. Päällä eikä Bebassa. Mega-evoluutiona sillä on Bebassa kukka. Tuolla kyseisellä Venusaurilla. Ja nähtävästi setti on sellaista, mitä se saisi, kun se kehittyy suoraan Leafstonella. En nimittäin tunnista tuon rotuksen setistä mitään muuta kuin ne, että se oppii vain vähän. Sä et oo telkkarista vai mitä? Ei kun mä oon YouTubesta. Se on vähän eri paikka kuin telkkari, mutta mua ei vaan katso niin paljon. Mä oon joku semmonen... jos mä olisin TV-ohjelma, mä olisin semmoinen ohjelma, mitä ei katsottaisi niinku koskaan, mun mielestä. Siis musta vaan tuntuu, siis niinku, ei nyt millään tavalla ei tahdo syyttää, mutta musta tuntuu välillä, että... nää Arslokke-jaksot on vähän niinku... ne on menettänyt sen niin sanotun suosionsa. Ehkä se johtuu vaan siitä, että... okei, kansa ei jaksa heittää peukkua, jos kyllä mä tiedän, että katsotte näitä, mutta... se, että te ette lyö peukkua, niin se ei niin kuin... se me oikeasti... se, että te lyötte peukun videolle, se merkitsee mulle enemmän kuin sitä, kuinka paljon sitä videota katsellaan. Että... mä tykkään tosi paljon siitä, että mun videoille lyödään tykkäyksiä, että... se on mulle kaikki kaikessa. Ja varmasti kaikille muillekin, että tykätkää videosta ja sillain, mutta mä en aio pyytää teitä tykkäämään, että se on teidän oma päätöksenne.
eikä nyt mun takia tarvii, vaikka mä nyt tämä asia esille nostin, niin ei tarvitse peukkua painaa vaan säälin takia, koska en halua sitä. Ja nyt meillä olisi käyttöä Rocksmashillekin taas pitkästä aikaa. Mutta, mihin sen sitten tunkis? Laitetaan se vaikka nyt tuon. Meillä on TM tuo Shadowclove, niin laitetaan sen päälle se. Väliaikaisesti, niin voidaan sitten myöhemmin laittaa se Shadowclove offscreenillä takaisin. Tuolla alhaalla on muuten tuo, mikä tää Lost Hotelli, niin sielläkin periaatteessa pystyttäis käymään, mutta niin mulla taitaa olla kädet täynnä jo niinku näitä tekemistä tässä jakson aikana, että mä en varmaan pysty siellä nyt käymään niinku heti ensimmäisten joukossa, mutta jos Frost Cavernissa menee pitkään, siinä varmaan menee koko jakso siinä. Että jos se jää kesken, niin sit Frost Caverni loppuun ja sit takaisin tänne hoitamaan se hotelli, koska syyt. No mikä juttu tässä nyt oli? Yksi vahvainen full heal tehtiin sen reissu, voi veljet, minä sanon vaan. Täytyy käydä ostamassa repeleet lisää, me kulutetaan niitä aika paljon jo. Ja meidän liidi on... sieltä taitaa olla feiriotus, niin en luota takkisivuun. Sä oot sinä! No se on matsi, jota haluat, mutta me emme kieltäydy. Ette tietenkään kieltäydy. Jos kun meidän silmät kohtaan, niin ei voi kieltäytyä. Mysteerisiskokset, ruuni ja riimi. Rune ja rime. Kuten sen mä näin sanoin, sieltä tuli feiri, niin... Teemme tämmöisen pienen badduksen, että me team appaamme tuohon Driftblimmiin. Pystämme voimamme Ichigon kanssa tuohon Driftblimmin tuhoamiseksi, koska se on suurempi uhka. Ja se on semmonen HP-syöppö, että se nyt ei mistään tipahdakaan nykypäivänä. Paitsi jos siihen team apataan 2 kertaa. Noin. Level 43. Taikalehtiä heitetään meidän niskaan, mutta ne ei tähän megaan mikään tollanen satu. Mennään stäpeillä tuota floettia vastaan. Eikä tipahda tietenkään, vaikka Mega Launcher Boosti oli, koska floetten suku on special defensiivisesti kestävä. Ja ei saada leveliä tuolla Ichigolla. Laitamme vähän kärkeä. Vaihdamme paikkaa. Joskin jaksossa kaikki ei pääse edes esiintymään, koska syyt. Saadaan holoklippi taas. Kenelläs mahtaa olla? Lysandre. Professori Sykamoren tutkimuksen mukaan Mega-evoluutio vapauttaa Pokemonin salaisen energian samalla. Pokemonit saavuttavat voimansa, jota ei saavuteta normaalin evoluution kautta. Miten tällainen voidaan vedes vetäistä? Onko kaikilla ihmisellä ja Pokemonilla semmoinen potentiaali? Ja onko se vain valittu joillekin? Tämä herra kyselee 10-vuotiaalta 20-vuotiaalta äijältä tämmöisiä kysymyksiä, että oli huono vaihtoehto mennä tyttöä vastaan. Want to see the scary side of the fairy type Pokemon? I'll show you. Mun panda pelkää, hei, älä yritä. Mählin. Ne. Ha, tuolla. Pienelläkö sinä yrität? Älä naurata minua. Älä naurata takkia.
Oh, damn, son. Nyt tuli paha moka. Nyt tuli paha moka. Nyt tuli paha moka. Takki, ole hitaampi. Ei, takki, älä tee sitä. No. Ei, no. Ei, ei, älä tee sitä, älä tapa takkia. No. Ei, mikä virhe. Ei. Ei. Miksi näin? Suola ämpäri. Takki. Tapettiin. Tämmönen. Raivo on nyt suuri. 20 karkkia jaossa. Uudelle tiimijäselle. Takki! Oskis lottas niin paljon fyrkkaa sun selviytymisellesi. Nyt se saa, nyt Oskis menetti rahansa. Oskiksesta tuli köyhä. Sä et säästy selkäsaunalta, pikku hiirulainen. Pusutetaan kuoliaaksi. Jos sulla on statiikki, minä karjun. Hyvä. Älä tee mitään, mä olin sanomassa, niin teit kummiski. Musta tuntuu, että tässä routessa on vielä paljon puntaroitavaa vielä tämän jakson aikana, jos me yritetään nyt jotain tehäkin. Jos me yritetään jotain tehdä, sitten... Sä näytit jo mulle muun blasti. Takki! En mä halunnut tätä oikeesti. Okei, kuinka paljon tätä routea on jäljellä, kysymys kuuluu. Okei, tuolla on Lost Hotelli. Ja tässä on route, ja sit se jatkuu tänne. Ehkä me lopetetaan jakso nyt väliaikaisesti tähän, ja ensi kerralla vedetään tämä route loppuun, ja tutkitaan Lost Hotel, ja saavutaan Dendemilleen. Ja napataan Encounteri täältä ensi kerralla. Nyt haetaan uusi tiimiläinen, ja hyvästellään takki, koska nyt ikävään paikkaan nyt sitten päätti tulla kuolema taas kolkuttamaan. Ja tulee kyllä editoimaan ihan varmaan todella paljon tätä mun huutamistani pois, koska takki kiitos, että olit mukana ja lepää rauhassa. Olit paras pandakaru. Sitten joku korvaamaan se. Meiltä löytyy nyt Fightin coveragea on tuossa. Että me ei periaatteessa Fightin boksua tarvita mihinkään. Mut se, että se saa 20 karkkia. Että meidän pitäis kans senkin perusteella ottaa joku tähän tiimiin. Että se nyt ihan kuka tahansa voi olla. Mutta tuota. Mikäs me sitten otetaan niin? Itseasiassa mä en osaa sanoa. Mä en osaa sanoa tähän, että kuka mahtais tulla, koska mä en todellakaan tiedä. Mut joku on pakko ottaa täällä, joku on pakko ottaa. Ja musta tuntuu, että se paikka, kenelle tulee tämä väännös, niin se on itse legenda. Tuodaan hänet takaisin. Dragun on palannut meidän tiimiin. Hän liittyy meidän popposeen. Mutta hän ei todennäköisesti tule näkymään tuolla Frost Cavernissa kyllä yhtään. Hänen levelaus pysähtyy levelin 43. Että siihen asti aion vääntästä hänen levelinsä. Että sellaista. Ja sitten tässä pitäisi nähdä kehityskin, että legendaarinen taistelija Dragoon on tullut mukaamme. Platinum Outlock ensi esiintyminen
selvisi ensimmäisen in-game-osuuden ja after-game-osuuden. Sitten löydettiin Shinina tuolta, oliko se Shiny, en mä muista. Mut joka tapauksessa Sacred Code Arslogen Rediä vastaan osallistui vääntämään kättä ja osallistui siihen Redin pieksäjäisiin Sacred Code finaalissa. Ja nyt se on mukana kolmannessa Arslogessa naaraspuolisena tekijänä, että on suuri kunnia saada tämän legendan mukaan tähän tiimiin, että jos te tietäisitte kaikki mun kanavan vanhimmat seurat, kuinka legendaarinen tää tyyppi Dragoon on, niin epäilisimme, että tämä kaveri ei tule tästä tiimistä kuolemaan pois joukkueesta, mutta ei ruveta manaamaan yhtään mitään nimittäin. Mitä vaan tässä voi tässä sattua. Ja mitä vaan voi sattua tässä matkan varrella, niin ei mennä lyömään oletuksiamme siihen asiaan. Ja levelaus päättyy nyt. Level 43. Noin. Siinä on Dragoon. Tervetuloa takaisin. Sinut pitäisi antaa jotain tässä. Vähän niinku joku iskukin olisi hyvä sinulle tässä antaa, mutta mitä meiltä löytyy sulle? Jotain hyvää kyllä täytyy olla, mitään surkeeta kumminkaan. Sähän oot maineensa veroinen dragon tyypin boksu, niin sulle pitää antaa oikeudenmukainen kohtelu. Dragoon saa tästä näin iskuja settiinsä. Shadow Claw, Dig, Dragon Claw ja Slash. Me mennään tuolla setillä, mitä sillä nyt on. Ei ruveta vaihtelemaan, mutta nyt meidän pitää tehdä kyllä tilaa tolle Spikein Bulldotselle, että otetaan se siltä pois. Ja laitetaan Bulldotse pois ja annetaan sille nyt Fighting Stabi, eli Low Sweep, mikä auttaa sitä, koska Spikekin on aika hidas. Noin, nyt on täytetty Fighting-tyypin coverage-reikä ja ensi kerran jatketaan Routeen 15 Brunwayta eteenpäin, raivataan se loppuun, siellä on se Lost Hotel vielä ja sitten siellä on se Routen alapuolinen osa, mikä vie sitten meidät takaisin Lumiose Cityin, että se on vielä tutkimatta ja Encounter kyllä nappaamatta. Ja sitten vasta päästään Dendemilleen. Mutta se on ensi kerran juttu, joten me nähdään silloin ja se on mun puolesta morjens.